Huhhuh. Kiitti. Helpottaaks jo? Joo. Alkaa Ruotsin laiva keikkua. Sä oot kyllä tyhmää. Miten mä aina unohdan, miten helvetin hyvä näköinen sä oot. Anna kun mä vähän täältä. Hei, älä. Täältä. Älä! Mitä sä naurat siinä? Naurat sä mulle siinä? En mä... Sori. Sare. Teit sä lapsille sen iltapalan? Lapasille. Intti. Ne voi nyt helvetti sun kanssa, kustahousussa. Ei oo kusta, se on kaljaa! Ei minne sä älä mene! Äiti täällä vähän kahtuilee. Miksi niiden pitää käyttäytyä noin?